Uuden auton pinnoittamatta jättäminen on varmaan tyhmintä, mitä sä voit sun autolla tehdä. Anna mä kerron sulle 3 tärkeintä syytä. Sun autos pysyy upouuden näköisenä jopa vuosia. Ja tokaksi, sitä on tosi helppo ylläpitää, kun lika irtoaa tosi helposti. Sä säästät 100 euroa sillä, että sä tuot sun auto tänne ajoissa pinnotettavaksi. VS, jos sä toisit se parin vuoden päästä, kun siinä on paljon enemmän naarmuja kuin tällä hetkellä. Ja tämän Polestarin omistaja oli fiksu, kun se otti sen uuteen autoon meidän 3 vuoden pinnotteen. Ja jotta se hyötyy sit meidän palvelusta kaikista eniten, niin kannattaa uuteen autoon ottaa mahdollisimman pitkäkestoinen pinnote. Ja jos sä kaipaat sun autoa pientä ulkonäköboostia, esimerkiksi pinnotuksella tai kiillotuksella, niin on rohkeasti yhteydessä meihin meidän profiilin kautta. Sen lisäksi, että tää pinnote on kuin suojakilpi sun autolle, niin se kans näyttää ihan pirun hyvältä.